on taas tuo. Joka aamu se oot jotain keksinyt. Nyt on taas vähän tätä kukkaa vehkaa. Sitten on joku Hannan. Taas on syöty. Siellä on napattu kalenteri ja pilkottu. Että semmoista. Semmoista tällä kertaa. Tämä. Oletko viaton? Oletko? Oletko viaton? Etkö tiedä oikein miten päin olisi? Niinkä. Semmonen sinä oot. No mitelles? Tällaisia nämä meidän keskustelut on. Taas sulla yritit. Mitä? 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 Mikä itkettää? Se on tämmöset lumikengät. Mä tiiän, sä haluat tulla syliin nuolemaan mun kättä. Emo tietää, mitä se tarkoittaa. Ja sinne Mars.